kaupalla ja asiakkaat vaihtuu. Joka päivä... Terve, terve. Taksivesku täällä taas Seinäjoella. Täällä nyt on asiakaskyytillä tuolla keskussairaalassa. Odottelen tässä nyt asiakasta, paluukyyti on sovittu tässä. Ajattelin, pitäisikö hän kävästä taas vetämään vähän mättöä. No niin, täällä taas. Taas nälkä yllätti ja pitäisikö sitä taas vetää jotakin mättöä. Tämmöis kesäateria olisi täällä tarjouksessa nyt X-Mealissa. Tämä on sinihome juusto majoneesilla, niin se voisi olla hyvä tällainen mukava kesäinen mättö tähän päivään. Tuossa mä kerron vähän tarinaa mun muusikko muralta siinä ja siinä oli sellainen upainen lippuriskikeikka ja tämän Renault Trafficin kanssa oli kans tuossa hommaa juttu. Joo, tosiaan Renault Trafficista voisi sen verran tässä osa kaksi, että meillä oli muistaakseni silloin sellainen Lapin rundi. Renaultilla oli sellainen reissu tuossa, oltiin pienellä Lapin keikalla aikoinaan rundilla. Kajaanissa oltiin ensin alkuun siinä keikalla ja sieltä sitten mentiin Lapin porttiin tuonne Rovaniemelle. Siellä oli keikka sitten ja olikohan niitä 3 vai 4 keikkaa siinä oli silloin siinä. Sitten me lähdettiin niin kuin, muistaakseni sieltä päin sitten tuonne Kerimäelle. Ja niin Kerimäellä sitten oli keikka, olikohan se hotelli Herttua vai mikähän se oli se meidän paikka, Lagerin Legendat-yhtyeen kanssa oltiin siellä. Ja ei siinä mitään humppaa, vedettiin siinä hiihtoliittomeininkiä. Ja menoa meisseliä, niin siinä vähän laitettiin musiikkia, menomusiikkiakin. Ja keikka heitettiin siinä ja sitten lähdettiin ajelemaan kotiin päin. Ja tosiaan ja pitkä matka oli tosiaan Kerimäeltä kotia. Ja keikkareissu meni muuten siihen asti hyvin. Kun mä en muista, olinko minä nukkumassa vai kuinka se meni se homma, että joku muu ajo siinä ja mä yhtäkkiä takapenkiltä kuulin, että kauhean rutina arvisi kuulumaan yhtäkkiä, että mitä vitsi oikein tapahtuu. Jos Nurman Prisman kohdassa tultiin kotiin päin, niin eikä siellä vaihteisto sitten vaihteeksi hajosi, kun kansi oli saatu kuntoon, niin viitosvaihde rupesi siinä ronklaamaan ja jotenkin me päästiin sitten ajelemaan joillakin vaihteella Kauhavalle, mutta siellä oli viitosvaihteen ratas oli hajonnut ja mä en tiedä mikä se systeemi oli, kun oli löytynyt joku tällainen patentti, niin siellä oli puutarhaletkun pätkä laittu sinne kotkattu sinne noin systeemi. En tiedä miten se oli sinne laittu, mutta se oli saatu sillä lailla, että se pelasi se vaihteisto sisän avulla, mutta niin. Mut sekin nyt hajosi sitten siinä ja niin. Renault Trafficilla nyt ei oikein paljon enää sinne oikein mitään tehdä, muutaman keikan saatiin heitettyä siinä, niin mä sitten laitoin vaihdossa sen menemään sen Rafiikin. Sain sitä vielä 1 000 € vielä hyvitystä, että vaikka se oli ihan pommi. Toivottavasti tykkäätte näistä tarinoistakin tässä. Koitan tehdä vähän erilaisia videoita, että ei aina kaikki jotakin aurinkopaneelia ja muuta tällaista. Mersun Viton muistaakseni sitten mä ostin sitten keikkautuksen meille.
Ja se kesti jo monta vuotta tuossa, mutta sekin tota niin, niin maalattiin jo kerran ja se ruostui taas uudestaan vielä, vaikka hiekka puhallettiin. Moottori olisi ollut vielä hyvä. Noin 350 000 oli mittarissa suurin piirtein. Ja, niin, niin. Mutta ei auttanut muuta kuin laittaa sekin paaliin ja sitten mä hommasin transiitin. Tuossa ja tota, senkin mä myin sitten, tota, niin, ei ollut enää liikenne käytössäkään enää ollenkaan. Sekin tota, niin, loppujen lopuksi meni sitten katsastuksessa pomppasi siitä, että tuota, niin, hajosi jarruputki ja tota, sitten oli kai sitten jotakin muutakin ja ruostetta oli ympäri auto täynnä. Tuli reikiä ympäri autoa, kun sinne, sitä sinne tota, niin, niin, katsastettiin. Ja se meni käyttökieltoon ja sitten myi sen pois. Pois sitten. Tällä hetkellä mulla ei ole pakettiautoa nyt ollenkaan. Että mä oon tehnyt keikkoja niin ihan tuolla mun sportti Hyundailla sen verran mitä on. No niin, keikkoreissu alkaa Kuntsarille, terassille. Taksihommia ohella, mutta mukavia muistoja niistä on kuitenkin. Ei mitään, palaillaan asiaan. Joka päivä taksin ratissa vain laihtuu.